Tossahan näkyy toi Olympiastadion. Näetkö? Joo, näinhän minä. Että... Oliko se sun serkkupoka, joka sen suunnitteli? Se oli minun serkkupoka. Serkkupoka suunnitteli ja rakennutti myöskin. Kemistäkö toi betonin? Kemistä toi. Niin, tohon noin. Kyllä, ja... Pykäs tommosen. Sillä tavalla Siehän sen koitit. Testasit. Niin, testasin. Ja minulle se on sillä tavalla tietysti tärkeä paikka, että minä pääsin noihin VM-kisoihin tuonne. Niin. Ja tossahan siellä uit. Eikö toi ole serkkupojan hommia kans tuo Aquatic Centeri tuossa? Kyllä, se serkkupojalla varmaan jättää tekemistä sen kanssa. Ei, kun mistä muistin, että se rakensi ton itessä. Ai ja ite, joo, niin. No se voi kyllä olla. Että, ja sehän, joo, testaili sen siinä. Rakensi, että kyllähän minä siellä nyt niin kävin aamu-uinnilla, että Ei mitään. Että sillä lailla. Ei mitään, pannaan terkkuja ja lähdetään tästä. Pannaan terkkuja serkkupoja.